niin, eli jokainen aamu alkaa aamukahvilla ja aamupalalla. Et mennään tuohon lähikauppaan hakemaan vähän pojille evästä ja lähdetään kohti hallin. Joo, pitää hakea aamuksi. Olen itse niin huono kokki, että pakko hakea. No niin, me lähdettiin nyt, että kyvä minsä, niin me ollaan siinä. Yes, moi. Sieltä tulee ensimmäinen kundi kyytiin. Sitten lähdetään kohti halliin, vedetään treenit siinä, pakolliset hommat alta pois, käydään jälleen muuta. Sitten pari tuntia vapaa-aikaa, mennään varmaan vähän kahvittelee johonkin Espooseen sinne, niin paikallisiin kuppiloihin vähän jauhaa päivä, polttavia puheenaiheita ja katsoa mikä siellä on meininki. Sitten iltapäivän lento Ouluun ja varakkaan Vito on luvannut hoitaa jonkun hyvän leffa Oulusta. Eli varmaan mennään katsoa jotain ihan jäätävää kuraa, mutta ei siinä mitään. Se on perinne, että Oulussa mennään leffaan ennen peliin, niin eiköhän me jatketa sitä taas. Jimin levykaapista löytyy ihan mitä vaan. Eilen oli sen verran kova päivä maanantai, että jouduttiin kuunnella Backstreet Boys ja lähteä siitä kaivaa energiaa. Siinä on croissantteja kussissa. Noniin, kiva vielä. Se onko tarpeeksi monta mestaruutta, niin junnut hakee aamupalaa ja lehden valmiiksi. Ei tarvi itse kun ilmoittautua pysäkille. Kaikki tietää, että tärkein on se 18.30 huomenna. Että vedetään hyvä harjoitus tähän ja sen jälkeen ihan omaa tahtia oikeastaan. 24 tuntia siitä seuraavaa iltapäivää. Sali ohi, hikoiltu siellä, niin paskat liikkeelle ja nyt sit vaan kamat päälle ja jäälle hommiin. Mennään tekemään mitä valmentajat pyytää ja pistetään sieltä kunnon hiki virtaamaan, niin pääsee hyvillä mielin viettää loppuiltaan vapaan. Loppuun vähän pidetään hauskaa riivaan peli. Jimi, sul tippu tää näin. Otatko, tarvitsä? Mä pissun paikalle. Lähetään semmoinen. Ei ole paras ateria kuin ilmanen, mutta eli ei Jimin suosikki ilman ateria, vaan on ihan tämmönen maksullinen ateria. Mutta... Arskahan ties kertoa tässä, että osa tulee tänne katsoa tyttöjä, mutta me tultiin juomaan kahvia, vai mitä? Arska pieskeen.